Joo, katsotaas mitä täällä on lämmintä tänään. 26 ja 5 on nytte. Kello tulee 20 vailla, tai on 20 vailla 2 iltapäivällä ja nyt on huhtikuun toinen päivä. Pääsiäinenhän nyt on, että tosiaan 20, melkein 27 astetta on lämmintä, että täällä tulee kohta, mun pitää ruveta katteleen, että mihinkä mä laittasin täällä ikkunaan, saisin laitettua tommosen airconditionin. Ei tämmöstä hellettä kukaan kestä tässä. Tuollahan on muuten toi remote, mistä mä mittaa tämän lämmön tähän, mikä mulla on kädessä toi mittari, niin se on tuolla, niin kuin nähdään, että se on tuolla varjossa räystään alla, että ei tosiaankaan tuu auringosta. Että toi on, joka koko päivän se pysyy tuolla varjossa, että se on aika tarkka kyllä. Että sinänsä se on. Tää nyt on, rupee olemaan tämmösiä kivoja hellen lukemia tässä jo, että mitäs tuolla tapahtuu. Tuo naapuri on tuolla, se on kaatanut kaikki puut pois ja nyt se istuttaa sinne jotain uutta. Mikähän niissä puissa oli vikana. Joo, tosiaan pitäisi löytää ikkuna tästä talon reunasta jostain, mihinkä saisi laitettua tuon airconditionin. Eihän tämmöstä kestä kukaan, jos se jatkuu. Ei tule vettä yhtään ja ei tule lunta ja ei mitään muuta ole kuin sininen taivas, aurinko paistaa. Kato, tuollakin on jäänyt toi tommonen satelliittidiski, on jäänyt tonne. Se täytyy ottaa pois, kun ei mulla ole käyttöä tommoselle. Se on entisen omistajan, mutta no, kai se joku päivä sieltä sitten otetaan pois. Joo, tosiaan, että on taas sininen taivas ja 26 astetta lämmintä, että sillä tavalla parempi mennä sisälle ja pistää ovet ja ikkunat kiinni, ettei tule liian kuuma.